Tervetuloa ammattilaisen koeajan pari, ja tällä viikolla meillä onkin tavallisesta poikkeava kampe, nimittäin nyt on alla kenties yksi tämän hetken automaailman ikoneista, eli tämmönen G-sarjan Merso, eikä siitä ihan mikä tahansa versio, vaan täyssähköinen 580 EQ. Ja tässähän nyt on ehkä maailman ensimmäinen liukuohjattava henkilöauto. Nimittäin tässä on jokaiselle pyörälle omat sähkömoottorit, ja tämähän pyörii napista vaikka paikallaan. Tässä on aika paljon kaikkea erikoista, ja nyt lähdetään katsomaan vähän, että mistä oikein on kyse. Ainakin alkumetreiltä homma näyttää miellyttävältä, mutta eikö se tämmöisellä lähtöhinnaltaan 155 000 euroa autossa, niin kuulu matkan teon mukavaa ollakin. Lähdetään katsoa vähän kampettaan syvemmin. Tällä autollahan on oman paino kuljettajan kanssa laskettu, niin sehän on melkein 3,1 tonnia, eli ei puhuta enää mistään pikkukamppeista. Tässä on myös itse asiassa Mercedes-Benzin henkilöautoihin suurimmat mahdolliset akut, eli 116 kilowattituntia on tässä käyttövaraa, ja sillä pitäisi valmistaja mukaan päästä tällä yksilöllä parhaimmillaan sen liki 470 kilometriä. No mehän lähdettiin tuosta Veho Airportista liikenteeseen täysillä akuilla, ja ollaan nyt tultu jokunen kilometri tässä näin, ja nyt on, näyttää, että olisi tällä ajotyylillä semmoinen 360 kilometriä ajomatkaa vielä jäljellä, ja sehän on kyllä varsin hyvin, kun ottaa huomioon, että tässä mennään jo tällä Keimolla portin kohdalla moottoritien nopeuksia. Mercedes-Benz on tuonut tähän uudistuneeseenkin versioon paljon samoja elementtejä, mitä tässä G-sarjassa on ollut aina alusta lähtien. Yksi niistä on tietenkin tuo tikapuun runko tuolla alustan syövereissä, mutta tässä on myös perinteiset pyyhkien varret tällaiset, mitä on nähty viimeksi, no, G-sarjan Mersossa. Mutta sieltä on tuotu muutakin, on tuollaiset neliskanttiset vilkut tuolla konepeli tai lokasuojan kulmissa, ja muotoilu on muutenkin entisellä. Sisälläkin on vähän elementtejä entisistä. Ovet menee samaan tapaa kiinni kuin aina mallin historia läpi, eli kuin kassakaapissa. Ja tässä on paljon tämmöistä sinne 80-luvun, 70-luvun loppuun liittyvää tunnelmaa, mutta oikeastaan se liittyy vaan siihen tunnelmaan. Kaikki muu on täysin uutta. Käleen suoritusarvoihin, ja nehän on varsin kohtuulliset, eli tämähän kiihtyy 0-100 valmista ilmoittajan mukaan alle 5 sekunnissa, ja sehän on kyllä ihan tämmöiselle liki 5-metriselle rautalautolle niin aikamoinen luku. Ja se varsinkin tuntuu tässä, kun istutaan korkealla, niin huimalta. Ja huippunopeus on rajattu 180, eli sehän ei meitä suomalaisia sinänsä ole kovinkaan vaikuttava tieto, mutta sanotaan, että tuolla Keski-Euroopassa, missä pääsee ajaa vähän lujempaa näillä autoilla, niin siellä se on jo ihan kiinnostava tieto. Toki silloin ruvetaan puhumaan jo energiankulutuksissa, niin ihan niin kuin ämpäriluokasta, niin voisi sanoa, kun puhutaan autosta. Siellä on useita eri tasoja tässä energiatalteenotossa, ja meillä on tässä tämmöinen, sanotaanko voimakas, sitten on vielä ekstra voimakas, ja tähän tosiaan tuntuu jo semmoiselta hyötyauton hydraulihidastimelta parhaimmillaan, ja oikein kivasti toimii. Taisi olla 217 kilowattia enimmillään toi jarrutusteho tuossa järjestelmässä. Tästä on sitten olemassa myös täysin uutena niin versiona, polttomoottori hybridiversio, ja sitten löytyy se C63, mikä nyt maksaakin jo sitten yli 400 000, niin halutaan V8 polttomoottoria. Kaikille löytyy kaikki. Ja sähköautossahan on nyt tähän akkukeskustelu ollut vaikka kuin kauan vellannut. Tässä autossa akku on tuolla runkoaisojen välissä, ja siinä on sitten akkujen suojana tuonne 26 milliä vahva komposiittilevy, mikä painaa liki 60 kiloa, ja se on, oliko toi nyt, jos ei väärin muista, niin noin 50 pultilla kiittuu pohjassa, ja valmistajan mukaan se kestää, että sä voit laittaa semmoisen, sanotaan, että se maalipyty koko sen sylinterin päälle tämä auto siitä keskeltä pohjalevyä ja nostaa ilmaa ja laittaa vielä toisen 3 tonnin keen tuohon katolle, niin se ei taivu mihinkään. Eli nyt pitäisi sitten olla sellaista panssaria pohjassa, että tällä uskaltaa vähän ajaa heikommistakin paikoista. Ja toki, kun se on ihan, tosiaan kun se on ihan silleen, niin saadaan myös sitten aerodynamiikka hyvin, ja tällähän pystyy sitten mukavasti liukumaan tuolla maastossa, eli ei tarvii enää erillistä pohjapanssaria tuonne alle lainkaan. Ja mielenkiintoista tuohon tekniikkaan, jos mennään sinne moottoripuolelle, niin siellä tosiaan joka pyörälle oma sähkömoottori ja sitten on vaihteisto vielä, missä on 2 pykälää. Ja jäykkä akseli on takana, eli Dedion-tyyppinen, eli siellä on nyt sitten pyöränkulma ei muutu, vaikka jousitus muuttuu, eli se on siellä Dedionissahan, se on siellä niin sanotusti akseli, vähän voisi sanoa kuin portaaliakselin tapainen, mutta siellä on vetoakselit sitten erillistuettuna siinä alla. Ja tässä, kun sanotaan, että on joka pyörälle oma sähkömoottori, niin ne on vielä silleen, että ne on vastakkaisille puolelle, eli saatu siellä
pidempi vetoakseli pyörälle, jolloin sitten saadaan sitä vähän liikkumavaraa ja joustovaraa sille vetarille ja saadaan näin ollen tätä maastokäyttäytymistä otettua huomioon. Täysin poikkeuksellinen lähestyminen tähän autoiluun tämä uusi järjestelmä. Mutta näin tien päällä kun ajaa, niin ei tämä poikkea autosta mitenkään. Erittäin mukava ja helppo ajone ja suoraan sattuna kun tänne vielä äänetoistolaitteiston kautta kun johdetaan vähän tuollaisia normaalia autoääniä, niin eihän tässä tiedä, että ajellaan sähköauto. Tännehän saa sitten tuolta valikosta kaiken näköisiä mörinöitä ja pörinöitä, mutta nämä on nyt sitten ehkä vähän semmoinen oma juttunsa siellä, ketä niistä tykkää. Ja niitä maasto-ominaisuuksiahan me tultiin kokeilemaan tänne Kalpallinnan jylhiin maisemiin tähän Hämeenlinnan kupeeseen. Ja täällähän on nykyään muuten aika hyvät enduro- ja maastoajopaikat muutenkin. Niitähän kannattaa tuolta Kalpallinnan puolelta kysellä sitten jatkoa ajatellen. Mutta ja seuraavaksi lähdetään kokeilemaan sitten näitä voimansiirtojärjestelmähieroksia tuonne mettäreitille. Ja nyt tultiin tänne sitten pois tuolta rinteestä ja katsotaan, kuin nämä Mersun uudet G-liikesarjat pelaaja. Ennen kuin lähdetään tutustumaan tuohon uuteen G-steer ja G-turn-ominaisuuteen, jotka muuten kytketään tuosta koilan napista, niin käydään vähän läpi tätä aivan edistyksellistä voimansiirtojärjestelmää vielä kerran. Eli tässä on täysin uutta ja kenties samalla tieliikennekelpoisten autojen saralla jopa ainutlaatuista toi voimansiirron toteutus neljälle pyörien lähelle sijoitetulla moottorilla ja niiden yhteyteen viedyllä kaksivaihteisella vaihteistoilla. Eli jokainen sähkömoottori tuottaa nyt 108 kW huipputehoa ja ne yhteenlaskettuna saadaan valmistaja ilmoittamaan 432 kW eli vajaan 590 hevosvoiman kokonaistehoja. Samalla kaavalla vääntömomentti ilmoitetaan tuonne 1160 newtonin päälle. Ja tässä on low range, eli alennusvaihde siellä, joskin se tehdään sähköisesti, kun tämän älykkään sähkömoottorin ohjausjärjestelmä. Ja samallahan se korvaa sitten nämä G-sarille tunnusomaiset kolme kytkettävää tasaspyörästä lukkoa. Uusi järjestelmä tosiaan mahdollistaa jokaisen pyörän pyörimisnopeuden, jopa pyörimissuunnan sovittamisen nyt sitten sekunnin murtoosassa tienpinna tai maastoi tai kuljettaja ajotavan valikosta valitseman ohjelman mukaisesti. Eli käytännössähän tämä nyt saadaan sitten vähän niin kuin liukuohjattu kone, niin toinen puoli pyörimään eteenpäin ja toinen taaksepäin, ja silloin saadaan toi toisesta napista saatava G-turn, mitä mennään katsoa kohta, mutta sitä ne käydään tämä G-steering läpi. Ja tämä G-steerihän on enkin aika mielenkiintoinen paketti. Se tosiaan toimii tuosta Kojelan napista, valitaan toi low range päälle, eli niin sanottu hidas maastoajo, ja sen jälkeen valitaan toi G-steer-nappi tuosta vasemmalta pohjaa, ja sitten tämä toimii alle 25 kilometrin tuntinopeudessa ja lyö sisempää pyörää lukkoon, vähän niin kuin traktoriohjauksesta voitaisiin puhua, ja kääntyy vähän niin kuin pullonkorki ympäri koko auto. Ja tuossa kollega, kun tätä paineli menemään täällä metikössä, niin en annu loppua tullakaan, mutta hauskaahan tuo, kun itsekin kävi kokeilemaan, ja sitä oikeastaan ymmärräkään niin kuin itse ratin takana sitä koittaa. Ja seuraavaksi lähdetään sitten katsomaan tätä uutta G-turnia. Sehän toimii sitten tasamaastossa hiekkaa tai lunta alla ja saa siinä nyt olla 3 astetta epätasaisuuttakin, mutta eli sieltä painetaan Kojelada napista oikealta puolelta nappipohjaa, ratin takaa vipu ja sitten ratista kiinni ja hanaa. Ja näin on vedetty 360 näppärästi. Jos puhutaan sähkön kulutuksesta, niin tämähän nyt ei tietenkään mikään ihan perheauto, jos ei painoltaan ja kooltaan niin, ja fyysisiltä ominaisuuksiltaan, mutta ei myöskään kulutuksiltaan. Eli tämähän menee sinne tämmöisellä moottoritien sekalaisella ajolla, niin puhutaan siellä reilun 30, tässä on jopa 35 kilowattituntia per 100 kilometriä ollut tämä meidän kulutus. Ja semmoinen on lukema, mihin tässä täytyy nyt sitten tämän kanssa niin sanotusti totutella, mutta toisaalta niin tässä kun on 200 kilowattin virta teholla ottaa virtaa vastaan, niin kyllähän tämä sitten jo puolessa tunnissa latailee 3 vartissa niin täyteenkin tuollaisella asemalla. Mutta kyllä me ollaan nyt aika tyytyväisiä tähän pakettiin ja ehkä on hyvä puhua myös takatiloista. Tuollahan meillä on varsin kivat istuinpaikat ja itse asiassa tässä on vähän jätetty sitä vanhaa tyyliä, eli tässä on korkea istuma-asento tuossa ja polvikulmaan miellyttävä istuimet on hyvät, että tässä nyt on myös takana kiva istua. Mä en tiedä, ehkä se sittenkin menee, että rahalla saa ja hevosella pääsee. Eli tässä nyt alkaa vähän monet asiat puhumaan puolesta. Toki
onhan Mersun mallistossa muutakin herkkua tarjolla, mutta tämä nyt on yksi tällainen, missä on vähän perinteitä. On saranat ulkopuolella omissa ja vähän kulmikkuutta. Uutena ominaisuutena nyt tähän oikeaan aerodynamiikkaan laitettu tuommoinen lippa tuohon tuulilasin päälle, tai se on ne spoileri siihen vesikouluun, että täällä on vähän niin kuin pohdittu näitä asioita. Ja perinteiset ovenkahvat paine, peukalopainet oli lukolla ja ynnä muuta. Et monta asiaa on nyt tämmöistä perinteitä, mutta sitten kun mennään katselemaan tuonne luukkujen alle ja tekniikkapuolelle, niin siellä onkin jotain aivan erinomaista. Käyttöjärjestelmässä täällä on kaikki mahdolliset herkut, mitä nyt tämmöiseen autoon tällä hetkellä on Mercedesellä tarjolla. Eli kaikki adaptiiviset järjestelmät, avustimet, mitä vaan, parkkiavustinta. Ja täällä on sitten löytyy näitä maastotiloja ja muita saa valita. Täällä on erilaisia ajotiloja, sitten voidaan valita tuolta ajotilaan sopivaksi. Nyt pantiin vähän sporttia silmään tuosta ja täällä on sitten muita. Kun mennään tuonne maastoajoon, lyödään hidaspuoli, niin se vetää automaattisesti tuo trail-osastoa kehiin. Nyt on ajeltu päivä tässä, puoli päivää, ja vielä on 45% akkuun jäljellä. Tässä oli meidän tämän viikon koeja jo. Varmaan puolet tämän auton hienoksista ja ominaisuuksista jäi kertomatta, sen verran ymmärkäisenä tässä oltiin tämä uuden hieno edistyksellisen tekniikan edessä, mutta katsotaan ensi viikolla, jos saataisiin sitten jotain vähän perinteisempää kampetta alle ja ollaan taas ehkä sitten pykälää viisaampia, mutta ensi viikkoon.